Täällä on nyt isä ollut kaasumiehenä ja vähän kokeiltiin vesiruiskua kuinka tuloo. Jeesuset on hienoa sumua vaan. Tää kohta katsoa paljonko siitä tuli tavaraa 10 tai 12 sekunnissa. No joo. Täällä ollaan testipäivillä. Komia päivä tulossa. Fordsonit on vierekkäin. Muutama kone pitäisi tulla vielä lisää. Katsotaanpa myöhemmin päivällä mikä on tilanne. Hör. No joo. Testipäivät on käynnissä. Pari konetta on näköjään jäänyt pois mitä piti tulla. Pari kertaa on jo ajettu. Koko ajan paremmaksi se menee onneksi, että katsotaan. Vielä ajetaan 3. kerran. Nyt on painotuksen kanssa pelattu ja pikkuisen syöttöä lisätty. Siellä se pikkuisen kurkkii nurkan takaa. Joo, testit on ajettu ja ihan hyvin ne meni loppuviimeen, että tuolla oli jotenkin pientä probleemaa ja tämä on parantanut ja tämäkin on parantanut ja sitten kun oli naarenoja tuolla niin sekin kulki kohtuudella ja tässä on jotakin ongelmaa, aika pahaakin pätkimis- ja paukkumisjuttua. Mutta eikö ne sepät löydä siihen syy. Komia päivä on ollut kyllä, että oli hyvä testata. 4 vetoa ajettiin, 2 meni vähän niin ja näin ja 2 meni paremmin. Että kone on nyt oikeastaan samassa tällis mitä se oli viime syksynä 2 muutosta lukuun ottamatta ja kyllä muuten kulkoo ja jaksaa nyt mitaksella pyöriä. Että ihan hyvillä mielin saa lähteä EM:ihin. Senhän nyt tietää, että siellä on aika karkea se rata, mutta voi nyt olettaa, että pääsisi ainakin 10 metriä toivottavasti. Testipäivien jälkeen nyt on kone huollettu EM:iä varten. Kyllähän se taas vaan parani, mikä on ihan mukava juttu, kun on koko kesä ollut sellaista saatana sitkuttamista ja kytkimellä ajamista. Nyt olisi saanut jo ajaa pitemmällä vaihteella. Ja taas joutui takkuamaan vähän painojen ja rengaspaineen kanssa, siihen sai jotakin tolokkua siihen hommaan, kun koko kesän on jaksanut pyörittää. Siellä vaan ollahan Suomessa, vaikka pitäisi tehdä töitä. Ei kun mä katsoin, oli joku soittanut, mutta kun oli äänet pois. Joo. Siellä on nyt kytkin säädetty ja venttiilivälykset kattottu ja öljysuoratin putsattu. Pumppuun pitäisi vielä vaihtaa öljyt ja käyttää, niin se olisi sitten EM:ihin pesua vaille valmis. Että ei kai siinä pitää jatkaa. Ensi talvena onkin kovia muutoksia sitten moottorin kanssa tänne näin, että saataisiin vähän lisää voimaa. Mitä se meinaa tehdä? Tuo kuuleri pitää tuosta vaihtaa ja katsotaan, jos keksitään imusarjalle jotakin. Ei kai imusarjalle mitään vikaa, se on virtauspenkissä katsottu. Eihän sitä mihinään penkissä ole katsottu muuta kuin tietokoneella. Niin, mutta on katsottu kumminkin. Niinpä.
Sitten sylinteriputke pitää sinne vaihtaa. Ja sen semmoista huoltuu. No joo, nyt on huollot tehty Hollantia varten. Me vielä käytetään ja katsotaan, ettei oo mitään erikoista. Kivasti tärähtää tuolla putkissa. Torstai-ilta ja täällä on muilla pikku testiä ja me lyödään karhu tuohon Herlevin Masan kyytti. Masa on rahtidirektööri tämän reissun ajan. Säköhän sinut ulkomaille. Joo, viimeksi mentiin Ruottiin, mennään Hollantiin. Kauemmas. Joo. Alankomaihin. Joo, siellä pitää ajaa 19-20 päivä syyskuuta. Masa taisi ajaa perjantaina. Kohta saa Ursuksen kyytiin.